Hyvää huomenta. Me asutaan kuukausi New Yorkissa. Let's fucking go. Good morning New York. Tänään mä pääsen vihdoin shoppailemaan. Sitä on oottanut. New Yorkissa on ihan hullu hyviä kirppareita, kauppoja, kaikkea. Kommentti. Kaupan perussuoritin kahvi täällä New Yorkissa. Ihan hyvä. On. Yleensä ulkomailla suoritin kahvi ei ole niin hyvä. Tää on ihan hyvä. On. On siis kyllä ihan hyvä. Mutta tänään on kaunis aurinkoinen aamu. Lähdetään tutkimaan sitä. Fit check. Oho. Housut. Ja Dead Londonista. Fake Jugit Berskasta. Tämmönen mesh-paita. Jostain. Mä laitan mun laukkuun tämmösen tumman sinisen rusetin, koska se sopii mun housuihin, kun niissä on tumman sinistä. Ja sit mulla on tää sama takki, koska mulla ei mitään mut takkiin mukana. Niin jos löydän kirpparilta jonkun kivan takin, niin ehkä ostan takin. Katsotaan. Oho, toi oli naloa. Haluatko me eka hakea kahvia vai heti mennä shoppailemaan? Mun lempiasiat on hakea kahvia ja mennä shoppailemaan tai kirpuille. Kohta näette, miten ytimessä me ollaan. Ihan tässä meidän kämpän vieressä on niin hieno semmonen iso tie. Tai niinku heti kun kävelee tästä meidän ekan 100 metriä, niin avautuu niinku mega New York. Tää on se katu, kattokaa nyt. Tää on ihan älytöntä, että täällä me niinku vaan elellään elämää. Täällä ollaan ihan muina serenoina taas päärautatieasemalla, eikös oo? Tää on niin leijamesta. Meidän nyt vähän lempipaikaksi on muodostunut Soho, ja me mennään sinne shoppailee. Testissä The Bean. Otin matchan taas. Mut mä otin nyt kuuman matchan, mä en muistanut sanoa, että jäillä. Kielipalo pahasti. Tuli kuumaa, mutta tosi hyvää. Santtu otti jäillä, niin ei ehkä kielipala. Kieli jääty pahasti. Saanko mä vähän sitä, niin mun kieli ei pala niin pahasti? Joo, tää on hyvää. Tää on vetisempää kuin mitä on ollut. Sanoittain, että tää on hyvää äänensävyllä, että tää ei oo hyvää. No siis tää ei oo niinku yhtä hyvää kuin mitä mä tykkään tulikuumasta. Ja mä lähden, niinku, kun mä juon kahvia aamulla kotona, niin mä pistän sen kahvin vielä mikroon. Souto. Niin mä nyt testaan, että onko tää mulle tulikuuma. Joo, tää on täydellistä. Tää on se, miten mä haluun mun kahvi. Bro, mä vaan tunnen, kun mun kieli on täynnä semmoista karheutta, kun mun kieli palo niin pahasti ja sattuu ihan, tää on just hyvä. Tää on niinku ihana lämmi. Tässä on eka kauppa, Second Street. Tää on tämmönen kirppari, että täällä on niinku sekasin silleen designeri ja kalliit tuotteet, mut sit myös silleen normikirppari. Katsotaan, löytyykö jotain. Eka kauppa, check. Täältä löytyy ihan hullulla fitillä oleva huppari. Tää on niin hoodied hoodies, kun olleen voi. Ja kuten mainittu, niin on kirppari. Kutori, missä on myös merkkituotteita, niin tää maksaa $200. Siis. Jotenkin tää houkuttelee mua vähän liikaa. Mä ehkä sovitan tätä. Sovitan. Oh my god. Hullu fitti. Kallis on. Mitäs? Tässä nyt kävi pari muuttoja. Tää piti olla Helmin shoppailuvlogi. Mä en ostanut mitään, mutta Santulla on kassit täynnä. Tää pääsit tyhjentämään. Ehittiin kävellä semmonen 50 metriä, niin tuli tommonen kuin Leeds. Sieltä on tää mun takki. Ui. Santtu haluu sinne. Santtu ei shoppailu vielä vissiin tarpeeksi. Mä shoppailin. Mut mä haluan jonkun kivan eri värisen lippiksen. Niin se oli mun reissun ainut, niin kuin, minkä mä oikeesti halusin ostaa. Tätä ei pitänyt tapahtua. Mutta nyt mennään katsomaan näitä lippiksiä. Älkää luulko, että mä vaan ostelin koko ajan kaikkea. Tää ei oo mun tapaista. Mut Santtu on semmonen, että Santtu ei ikin shoppaile. Sit kun se shoppailee, niin sit se ostaa. No joo, se onkin totta. Ja yleensä mulla käy just silleen, että mä en ikinä löyä mitään, mutta sit kun mä löydän, niin mulla on kädet täynnä. Mut periaatteessa, koska noi ekat oli kirpparilt, eli ne on halvempaa kuin ne on niinku mitä ne ois oikeesti, niin sä käytännössä vaan säästit rahaa äsken. Niin, taito on rahaa pankki. Niin. Nyt on muuten nälkä. Meillä on semmonen nälkä, että me ei jakseta mennä mihinkään kauas. Niin tässä oli ihan vieressä joku meksikolainen, niin syömään. Lounaalle saavuttu. Me tilattiin molemmat tämmösiä takoja, näyttää ihan sikahyviltä testiin heti. Oi, oi, oi. Ja me saatiin vielä ikkunapaikka. No. No on tosi hyvä. Todella ois hyvä. Oikein. Onks sullekin avokado? On. Tai guacamole. Joo, nois. Nice.
mä oon pastillityyppi. Mulla pitää aina olla pikkulaukus pastilleja. Ja täällä mulla ei ole vielä ollut, niin nyt mä ostin pastilleja. Ei ole semmoista ksylitolpastillia, mitä lähdettiin hakemaan. Ihan ok. Ei tää mikään mynttono. Pastilli. Joo, hei, meillä on autossa aina pastilleja. Ja aina kun se tulee autoon, niin se rutiini on, että se on ensimmäisenä pastilleja. Ei voi tehdä mitään muuta. Takas shoppailuun. Tässä takana on Buffalo Exchange ja sen jälkeen tuossa vieressä on tommonen toinen Second Street. Se eka Second Street oli niin hyvä, että piti mennä toiseen. Ja me haettiin myös uudet matchat. Let's go. Hi. Hei. Me ei tultu niinku tän liikkeen takia, mutta tää näyttää tosi hyvältä. Tässä on kaikki hauskoja lasia. Oho, nää on aika hyvät kyllä. Nää on niinku ylinopeet. Niin on. Ylinopeet. Ei löytynyt mitään, paitsi nää. Mut kuulkaas, ei se mitään, koska tässä vieressä on nyt toi, minkä takia tänne tultiin. Mä en meinaa löytää mitään. Mä näen niin kivan juttuja, mutta jos mä olisin miljonääri, niin mä olisin ostanut kaiken. Niin, mä oon ostanut vasta ne lasit. Tässä ei löydy sopivaa, ei ole myöskään pakko ostaa. Niin, ja meillä on tosiaan tässä kuukausi aikaa shoppailla, niin mä aika pitkään mietin, kun mä ostan mitään, koska kuukaudessa voi löytyä vaikka mitä. Mä vähän, mitä mä ostin. Ei, se vaan sattumalta löysit hyvät jutut. Okei. Okay. Joka päivä tuli helposti yli 10 kilsaa kävelyä. Ja tää päivä ei ole poikkeus. Joka päivä kävelee niinku 10 kilsaa ihan huomaamatta. Siis kattokaa. Tuossa on vauvojen tommosia kaikki kenkiä. No, jos meillä olisi lapsi, niin se olisi täällä näin. Täällä on ihan sikahieno tämmösiä kaikkia takkeja. Ja jos Ella olisi täällä, niin se ostaisi tämän. Sillä on Volvo. Täällä on tosi hienoja paitoja. Tää on jotenkin Santerin tyylinen kauppa, tämmösiä huvittavia paitoja. Oikeesti. Tai niin hieno, mutta 10 000. Jotenkin tää shoppailu on raskasta. No, tai sit ehkä se on raskasta, että me ollaan kävelty se 10 kilsaa taas. Mutta on taas aika mennä syömään. Ja Santtu vie mut johonkin jännittävään paikkaan. Sen näette sit Santun videolta, niin tässä ette oikein näe, mihin mennään syömään. Me ollaan syömässä Santun salaisessa paikassa. No niin, syöty on. Se oli lievästi sanottuna kokemus. Ja me varmaan lähdetään nytten pois täältä Sohosta meidän kotiopäin. Sohos oli hyvät shoppailut, mutta mihin haluu shoppailemaan vielä on Brooklyniin. Niin ehkä jatketaan huomenna shoppailua Brooklynissa. Täällä on iltasi oikeasti tosi kylmä. Päivällä on joku 8-15 astet ehkä. Iltasi ja aamusi on niinku ihan sikakylmä, varsinkin sit kun aurinko laskee. Niin mä vaan niinku nyt tärisen ja me yritetään löytää lähin Subway-pysäkki. Mulla on taas metrossa, mun pitää sanoa kommentti. Musta on vaan huvittavaa katsoa ihmisiä. Niin mustakin, mä tykkään. Miettikää, ne elää omaa elämää. Kaikki täällä vaan elää omaa elämää. Ja se on kiva katsoa ihmisiä ja sit miettiä, että mihin ne menee. Niin. Ja mitä ne tekee. Jep. Mitä ne tekee työks. Joo. Sit mä teen myös sitä usein, että jos meistä on jossain ravintolassa meidän vieressä istuu jotkut ihmiset, niin sit mä silleen kerron, että esimerkiksi kuinka monen neillä treffillä ne on, jos ne on treffeillä ja mitä ne tekee työkseen ja kaikkea. Sit mä aina kerron niitä Santuista, että joo. Oleeko he jengi? Ne katsoo meitä, että me laitetaan tubettoja. Varmaan. Ne varmaan. Varmaan kun me nyt surrosti puhutaan jollekin iPhoneille, niin me varmaan näytetään tubettoja. Niin, paitsi eilen meitä luultiin. Eilen meitä luultiin TikTokkaajiksi. No joo, omituisia. Ne huomasivat, että me kuvataan tälle vaakaan. Niin. Ne TikTokkeja ei kuvata tälle vaakaan, vaan ne kuvataan näin. Ne oli vaan höpsejä. Ne oli niin höpsejä, että ne luuli, että me kuvataan vaakaan TikTokkeja. Tultiin meidän lähikauppaan ja me saatiin siis eilen tietää, että meillä on lähikauppa, koska mun hammasharja meni rikki. Se näyttää nyt tältä. Mä en tiedä, miten tolle edes voi käydä, niin siihen jäi vaan pari haituvaa, niin silleen voi oikein pestä hampaita. Ja mun pitää ostaa hammasharja. 5 €. Onko se kallis? Kuinka paljon yleensä hammasharja maksaa? No, Prismassa 2 €. Oikeesti. Itse tarvitsin karvan poistajan. Vai mikä se oli? Shaverin. Just se. Ai 8 € maksaa tolle. Niin nää pilipalit. Aha. Absolutely pilipali shaveri ja 8 €. Kyllä on tullut huomattua, että täällä on kyllä aika paljon kalliimpaa niinku ihan ruokakaupassakin kuin Suomessa. Täällä on mun lempi Red Bulli tämmösenä jättikoossa. No toi sun päänkokoinen, nonni. Mun päänkokoinen mun lempi Red Bulli. Toi olisi hyväks. Mulla on niin iso pää, niin toi olisi vaan puolet mun päästä. Santulla on kyllä iso pää. Mä kuuntelen sitä Tume ja Johanneksen podcastin, ne puhuu aina isosta päästä. Niin mä voin relate, koska Santulla on niin iso pää.
Eikö se ole sanonut, että tyhmästä päästä kärsii koko keho, niin isosta päästäkin hyötyy koko keho. Meillä on niin paljon aivoja, voi mikä se oli. Meillä oli tänään aamulla Riita. Sitten Riita oli siitä, että Santtu ei ikinä anna mun olla oikeassa. Sitten se tuli pyytää mun anteeksi. Sitten se tuli näin, anteeksi, mut. Ja sitten perusteli, miksi mä oon väärässä. Niin, joo. Just sä sanoit, että mä en ikinä aina sua olla oikeassa, niin tietenkin mun piti anteeksi pyynnön jälkeen sanoa, että mutta mä olin oikeassa. Of course. Churro. Kun mä oon oppinut tän nyt, kun mä oon muuttunut Tampereelle, niin churro on niinku Tampereen murretta ja tarkoittaa silleen vähän niinku Jonne tai jotain tommoista. Ei vaan niinku churro on niinku ehkä tyhmä. Tyhmä, okei. Okay. Niin sit me nähtiin tämmönen teksti jotain tommonen. Sit mä sanoin Santulle, että meet tohon ja sit mä niinku vaan. Miks toi juusto on laittanut noi tubettajat väärtepperi? Jack and Colby. No, Sam and Colby. Se oli ihan surkee vitsi, kun se meni vielä väärin. Oi. Mitä toi menee sullekin tosi hyvin? Niin. Helmi, muista, että sä et saa käyttää tota. Kyllä toi oli ihan sikana rahaa, mutta mun pitää silti sanoa, että mä oon ihan sika iloinen tosta ostuksesta. Mm. Jotenkin mäkin. Mennään huomenna Brooklyniin. Joo. Ja tää siis, tää kirppari, mistä Santtu osti nää kaikki, ne on semmonen niinku kirppariketju. Niin Brooklynissa on niinku TikTokin mukaan paras semmonen. Ai siellä on semmonen? Joo. Niin jos menette Losiin joskus, niin siellä on myös näitä ja ne on ihan hullu kanssa. No niin, tää päivä lunahti aika nopeesti. Huomenna olisi herätys 6:00. Too easy. Okei. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Huomenta. Me päätettiin aamulla, kun me herättiin ensin, kun herättiin 6:00, niin me päätettiin, että me pidetäänkin tänään vapaapäivä salista, niin kello on nyt 7:20. Joo, Broidi. Mutta joo, Broidi, tervetuloa uuteen päivään. Nukuitko makoisasti? Nukuin oikein maittavasti. Täällä saa jotenkin hyvät unet. Mustakin täällä saa hyvät unet. Täällä makkarissa on tosi kylmä ja me tykätään, jos makkarissa on kylmä. Meidän kaverit aina sanoo, että meidän makkarissa on pakkasta, että ne ei pysty nukkumaan siellä. Mutta meidän mielestä se on hyvä. Niin, hyvää huomenta. Kun sä heräät? Joko sä heräät? Painoin torkkuu. Painoin torkkuu. Tänään syödään aamupalaa täällä meidän kämpällä. Syö haarukalla, koska meidän kaikki lusikat on tiskikoneessa. Se on tosi hyvää puuroa, mutta oikeasti vain jenkkijutut, että siinä puuroannospussukassa, niin siellä on sokeria, niin kuin kaurahiutaleiden seassa. Se on vähän outoa. Fit check. Mulla on nämä uudet lasit. Sitten mulla on paita, missä on purjo, koska purjo unohdetaan liian usein. Niin sitten tuo vähän silleen, että jengi muistaa purjon. Vaippasortsit, nämä on Reclaimed Vintage. Ja sitten on housut Monkista. Ja sitten kenkä on vihreä Jordani, koska sitten se sopii tähän purjoon. Lähdetään. Ai että. Brooklyniin käytiin tänne. Sitten mennään. Kumpi suunta? Tänne. Sinne. Mennään tänne. Tää Brooklynissa on yksi mun lempikauppoja. Mistä mä ja Ella ollaan saatu tosi paljon istua meidän pop-uppeihin, niin kuin siltä nyt siellä kaupassa näyttää. Ainakin niiden Losin se kauppa on niin hieno, niin mä toivon, että tää on tosi hieno myös. Mulla on korkeat odotukset. Tää mun hyvyttämä kauppa siis on Dolls Kill. Ja jotenkin se ei näytä nyt niin auki olevalta. Tää ihme. Tää näyttäisi, että sitä ei olisi olemassa. Onks tää vaan sen tapa? Olla. Tää ei kyllä näytä siltä, että tää olisi edes olemassa. Mut välillä niillä on tämmösiä hassuja juttuja. Pitäisikö googlaa, että niinku, onko se niinku lopullisesti kiinni vai et se ei vaan vielä tänään ole auki? No pitäis. Mut sattumalta tuossa on joku Buddy's Coffee vieressä. Se on vissiin niin hyvää kahvia, että se saa sut... Tässä kävi nyt hassusti, mut ei liian hassusti. Eli se aukee tunnin päästä. Niin jotenkin, vaikka kello on 11, niin meillä on jo vähän nälkä. Niin me mennäänkin nopea syömään jotain ja sit toi aukee ja myös... Aika monet niin kuin hyvät kaupat tässä vieressä niin aukeaa vasta 12, jonka olisi voinut katsoa aikaisemmin, mutta eipä katsottu. Oi. Vitsi, toi näyttää hyvältä. Kunnollista ruokaa, toi ei niin kuin pikaruoka, vaan toi ruokaa. On muuta.
Tähän mennessä tää on ollut kyllä kaikista ruuista mun lempiruoka tähän mennessä koko reissu. Jotenkin niin hyvän makusta. Joo, se on tosi hyvä. Mä oon ihan innoissani tästä paikasta. Onks mä vähän niinku voice over, kun mä oon täällä takana? Mä oon se kertoja ääni. Tänään näette Helmin juovan vettä, jossa on lisätty myös elektrolyyttiä. Hän ottaa haarukan kätöseensä, kaivaisee vähän kvinoa lautaselta ja asettaa sen suuhunsa. Boom. Tässä minun peppuni kasvaa. Enää peppudre. I take pride in ever working a day. Can't see the use of it anyway. Vieläkin 15 minuuttia. Pitäis aikaa kuluttaa, vaikka me syötiin, haettiin kahvia, matcha. Hetkone. Oho. Tässä olisi tää alojooga. Tää on se top tier influencer. Juttu. Eikä ole. Niin joo, tää on tosi jenkki-influencer-juttu, käydäs täällä. Jossain paikoissa ei saa ottaa juomaa kauppaan, mä en pidä siitä. Mun kauppaan saisi aina ottaa juoman. Siis nämä kaikki vaatteet täällä on ihan sikakivan tuntuisia ja söpöjä, mutta tää on ihan sairaan kallista. Tästä mä oon vaan tottunut, että me ollaan käyty nyt vaan kirppareille, niin sit mä oon 2 minuuttia, niin mun kauppa aukeaa. No niin. On auki. Toivotaan, että tää on yhtä hyvä kuin se losin tää, koska jos ei oo, niin sitten mun odotukset pettyy. Toi kuulosti siltä, että sun odotukset on joku persoona. Persoona? Niin kuin sun odotukset pettyy. Aa, niin. Ehkä ne on. Mielenkiintoista. Oho. Niin. Tää on hieno. Hi, thank Hi. You. Oot sä ostanut täältä aikaisemmin jotain? On. Mitä sä ostit? Mulla on se mun villapaita, missä on överi pitkät hihat. Aa, ai se on täältä. Kun täältä on se mun ruskea nallereppu myös. Ja se Ellan semmonen musta, millä on koruja nallereppu. Tähän mennessä tässä shoppailuvlogissa jokaisessa kaupassa Helmi on suhteellisen nopealla niinku temmolla niinku mennyt eteenpäin. Mutta nyt Helmi ei ole liikkunut niinku mihinkään. Tästä voi tulla pitkä kauppareissu. Tästä tulee pitkä kauppareissu, pahoittelut siinä. Ja tässä jälleen kerran avara luonto. Tällä kertaa näemme Helmin tutkimassa noin 1500 eri vaatekappaletta. Kyllä yksitellen. Arvioitu suoriutumisaika on noin 2 tuntia. Mä otin sovitukseen 3 housut. Housut, missä on hame. Sitten hassut housut ja hassut housut. Ekat housut, jotka on myös hame. Tommoset. Ne on aika hienot. Niin joo. Ne on kyllä aika hienot. Uniikki. Aika siisti. Niin joo. Mä annan itselleni luvan ottaa 1 näistä housuista. Okei, seuraavat. No ehkä vähän liian low-waisted mun makuun. Miten niin ei istu? Musta ne on tosi hyvä. Mut mä saan ottaa vaan 1, niin ne oli musta kivemmin. No joo, no onhan se totta. Onhan se kyllä totta. Okei, 3 housut. Mistä nähdään, ketä menee jatkoon. Okei, tässä on vika. Oo, ne on kyllä hienot. Ihan sika hienot. Oho. Oispa loputon raha. Harmittaa ei ole mikään Fortnite, niin ei saa goldia vaan chesteistä. Niin, heittäisin Shieldbreakerin nyt siihen mending machineen. Jep, sitten tuli ilmasta rahaa. Niin, toi oli explaining Fortnite here, sit mä selitin. Joo, vaan Fortti pelät tietä. Kai mä otan nää housut ja sit jos mä näen jommasta kummasta näistä unta, niin sit tullaan hakemaan. Joo. Mä ostin molemmat. Mä ostin housut 1 ja 3. Pidetään sitten koton vielä try on haltaas illalla. Jatketaan. Me haluttais semmoiseen samanlaiseen kirppariketjuun, missä oltiin eilen, mutta Brooklynin versio, mutta siinä kävelee tunnin. Niin se on ehkä meidän ultimaattinen määränpää. Adele kysyy, että miten nykissä menee. Niin vasta sille tässä näin. Adele, täällä menee hyvin. Mä ostin just 2 leijät housut. Okei. Okay. No, heippa. Heippa. Me oltiin tämmöisessä kaupassa. Ja ensinnäkin toi myyjä arvasi, että me oltais Ruotsista, mikä oli sille aika hyvä arvaus, koska viime arvaus oli Hollanti. Sitten se näytti tommosen jonkun appin tai nettisivun. Se on kartta, missä näkyy kaikki New Yorkin niinku vintage-kaupat. Ja sit se vielä sanoi, että se on jonkun suomalaisen tekemä. Niin, mitä ihmettä? Niin. Millä logiikalla? Niin, millä logiikalla? Mut me otettiin se nettisivu siitä nyt ylös, niin nyt me tiedetään kaikki vintage-kaupat. Jep. Joo, Helmi itse sanoo, että oli tämmönen pieni kauppa. Se ei suostu menemään semmosiin, koska sit se joutuu juttelemaan siellä sen myyjän kanssa. Niin välillä jaksaa, mut aina ei jaksa. Tälleen kun me ollaan täällä New Yorkissa kuukausi, niin ehkä meidän niin yksi tavoitteista on oppia tohon small talk kulttuuri, että me ei pelätä tommosia tilanteita. Mä oon niin huono small talkissa. Niin täällä sitä kyllä oppii, kun nää jenkit on kyllä varmaan maailman parhaita small talkissa. Joo, ihan sika hyvin. Ehkä mekin ollaan sit kuukauden päästä. Niin. Varokaa vaan sit kun tullaan Suomeen, niin on semmoista höpöitystä, että ei mitään raja. Että saa puheenvuoroa millä. Niin, jengi vaan jäppää minkä kerkee, että saisi sanaa väliin. Kauhee tuuli ja kauheen kylmä. Mut
ollaan nyt ehkä eksytty vähän hassulle alueelle. Sen tietää siitä, että ikkunoissa on kalterit. Niin kaikissa ikkunoissa on kalterit. Ja täällä on vähän tämmöstä. Tämmöstä, että kun on työmaa-aluetta vaan. Upsista keikkaa. Joo, huono alue alkaa nyt vähän loppumaan. Mä en uskaltanut kuvaa siinä mitään, kun meni vähän pupupöksyyn. Oli kyllä tommonen paikka, että tonne en haluis eksyä illalla. Joo, jotenkin. Niin siitä tulikin mieleeni, että justko mitä me tässä näytään silleen kaikki kivoja paikkoja. Niin. Täällä on myös tosi paljon niinku tommosia ei niin hyviä alueita, mihin ei kannata eksyä. Se oli ihan hyvä muistutus siitä, kun me vahingossa eksyttiin sinne, niin ei kannata mennä suin päin mihin tahansa. Anyways, syy miksi me kävellään on, että äskeisessä paikassa tohon paikkaan, mihin me mennään, niin ei mene oikein mitään julkisia. Sitten me yritettiin mennä semmoisen lautalla. Ja se meni meidän enää edestä ja sitten seuraava olisi mennyt yli puolen tunnin päästä. Sitten me oltiin silleen, okei, kävellään. Niin siinä on joku tunnin matka, mutta nyt on enää 17 minsaa kävellen. Ja päivän kävelykilometrit on jo 8. Nyt olemme vihdoin päässeet Second Street, Brooklyn. Tälle ihan ensipuraisulla niin tää ei ole niin hyvä kuin ne muut lokaatiot. Mä en niinku heti näe mitään, mistä mä oon silleen, oh my god. Tuntuu nyt, että se mun eilinen löytö oli kyllä löytö. Se oli löytö. Mä rupesin miettimään, kun mä just muistin, että niinku, et näistä kaupoista niin tätä lokaatioa hypetettiin ja tää on musta helposti huonoin näistä. Mm. Niin voi olla tiiäks, että silleen, että täältä on haettu kaikki jotenkin. Niin, jep. En tiedä, jotenkin tää ei ehkä lähe. Jättikö toi vähän sanattomaksi? Joo, siellä ei ollut mitään. Joo, me siis käveltiin 4,5 kilsaa tänne. No, täällä olisi voinut olla semmoinen eeppinen huppari, minkä mä olisin taas luikauttanut, mutta ei ollut. Ei se mitään. Ei se mitään. Nyt ollaan kuitenkin taas tässä Gossip Girl-alueella, että Dan Humphrey saattaa tulla vastaan. Niin. Käveltiin just niiden talo ohi taas, mutta en sit kuvannut sitä, kun olette nähnyt sen jo. No, heditään seuraava. Tää on nyt kyllä tosi kaunista Brooklynia. Tää on niinku koko ajan vaan löytää uusia aloja. Tää on niinku nyt selkeästi keskustaa. Me ollaan oltu tänään vähän silleen ei niin kivassa Brooklynissa, kun me muistin, että Brooklyn on tosi kiva. Mut me ollaan ehkä oltu vaan väärissä paikoissa, niin nyt alkaa nähdä kivalta. Noniin, seuraava kauppa on Urban Outfitters. Toi on Helmi yksi leppareista, mä tiedän, että tästä tulee kestää. Siis kattokaa, tosi söpö hame. Sitten 50 tosta. Ei millään. Tämmönen hamesovituksessa. Tässä on niinku sivus tämmöset pitkät suikaleet. Jotenkin ei ehkä ole tarpeeksi kiva, mut jos mä näen tästä unta, niin sitten mä tuun hakeen tän. Tässä seuraava Buffalo Exchange. Hyväksi todettu, onkohan tämä lokaatio hyvä. Katsotaan. Täällä ovessa lukee Howdy ja Santu ja mun lempi tudeta ja sanoo Howdy. Bro, ei mennä saada ovea auki. Pitsi, jäi vähän kesken tuolla, mutta meidän Uber tulee, niin meidän pitää nyt lähteä. Niin kotioppäin käy tie. Mä en keksinyt tuohon mitään riimiä, niin se runo loppui aika lyhyen. Santtu keksi. Kotioppäin käy tie. Ja kamera kohti try on haulia vie. Oi, oi, oi. Tää joku transition vielä siihen. Transition tulikin tähän Uberiin, koska me käytiin oikeesti vielä syömässä, niin nyt on ilta hämärä. Jotain hämärää tässä on. Niin. Eli ilta. Ja hämärän lisäksi kaunis näkymä. Me ollaan vähän ujosteltu silleen, että me ei olla haluttu niinku hämärällä mennä mihinkään. Mut silleen, että kaupunki on hienoimmillaan, kun on vähän pimeä. Mm. Niin ehkä meidän pitää vähän uskaltautua. Okei. Okay. Mukaanhan tosiaan tuli nämä. Tässä vielä päällä. Älä jaksa, nää on niin hienot. Housut, mutta hame. Okei, okay, ja sitten mä olin eka silleen, että mä otan vaan nää. Mutta tuli myös nää. Nää on rypytetty 100 kertaa. Ja muuten sitten löytänyt. Vähän jäi kesken se vikakirppu, niin sieltä olisi ehkä saattanut löytää jotain, niin sitten moni jäi silleen korvan taakse. Okei, kello on nyt taas sen verran, että me mennään nyt nukkumaan. Hyvää yötä ja mä postaan näitä reissuvideoja joka maanantai ja keskiviikko, niin kauan kuin me ollaan täällä. GN, nähdään pian.